Hei, parallaan taas ja ihanaa loman odotusaikaa. Mulle kävi klassiset ja tässä just ennen lomaa tuli kipeäksi ja on tuossa koko alkuviikon ollut vuoteen omana. Kuten kuului äänestä ja kuvastakin näkyy ehkä, niin on vähän heikko vieläkin happi, mutta viimeiset rutistukset vielä jäljellä. Tämä ensimmäinen puoli vuotta Young Art Laboratorio-hankkeessa on kulunut siinä, että mä oon tutustunut nuorisoseuran toimintaan, nuorisoseurajärjestön työntekijöihin, mahtavia ihmisiä, kenen kanssa on saanut tehdä töitä. Tehnyt kulttuurisesta nuorisotyöstä selvityksiä, koonteja, suunnitellut, koonnut, karsinut myös. Ollut vierailuilla erilaisissa paikoissa sekä tutustumassa toimintaan että vetämässä työpajoja. Sitä kautta saanut kontaktia siihen, että mitä muut ihmiset on mieltä kulttuurisen nuorisotyön tai verkostotoiminnan ajatuksista. Tietysti miettinyt niitä parhaita keinoja, millä hankkeen toimenpiteet voi auttaa justiin nuorten harrastustoimintaa kulttuurisissa harrastuksissa ja muuta kulttuurisen nuorisotyön toiminnan edistämistä. Katsomaan kuvien muodossa, minkälaisia hetkiä on hankkeen alkutaipaleella saatu tallennettua. Ollut. Yes, mahtavaa. Palataan ensi vuonna asiaan. Älyttömän mukavaa joulun aikaa ja uutta vuotta. Ja vuosihan lähtee käyntiin tosi vauhdilla Falklandia risteilyllä. Mutta sinne ei vielä tarvitse uhrata ajatuksia, vaan mäkin lähden lomalle. Jee! Yllätys! Lupasin nettiin Facebook-sivun ja nyt se on siellä. Tuolta kuvauksesta löytyy linkki Kulttuurinen nuorisotyö Facebook-sivulle. Sinne päivittyy myös joulun aikaan ja loman aikaan erilaisia nostoja syksyn tärkeistä asioista kulttuurisen nuorisotyön saralla. Kiitos kaikille, jotka olette ottanut mut vieraaksi ja joiden kanssa tuun kevään kanssa aikana olemaan hommissa. Kiitos meidän työkavereille. Kiitos ohjausryhmälle. Tämä ensimmäinen puoli vuotta on ollut hyvä boosti siihen, mitä tulee seuraavan puolen vuoden aikana tapahtumaan. Seuraa, tilaa ja pistä eteenpäin kaikki osallittua. Hei parallaa. Nähdään taas ensi vuonna.